Sanokaapa, mistä helvetistä tämä johtuu. Nyt on kaikki sen näköisiä, kuin te pitääkin olla. Sitten kun mä rupia vaikka tässä tekee noin, niin kaikki grafiikat sumentuu. Nämä vaan tulee vitun paskaksi tämmöseksi. Nyt se on taas niin kuin sen pitäis olla. Ja se on joskus tehnyt mua Minecraftia serverin kanssa. Sama, että se yhtäkkiä vaan sumentaa. Mites vittu täällä avattiin uusi peli? Eikä tuosta. Ei. Miten tässä avataan vittu kenttää? Mä haluan tuonne. Kaikki pasko. Mutta kertokaapa, jos joku tietää, että miksi se sumentaa tällä tietyt ohjelmat aina paskoa tällä lailla.